Moi. Ollaan eduskunnassa ja tuossa viereisessä auditoriossa kokoontuu Valko-Venäjän oppostio, joka vastustaa entisen kommunistin Aleksander Lukashenkon diktatuuria. Ja tämä Valko-Venäjän diktatuurihallinto sortaa kauhealla tavalla valkovenäläisiä ja oppostio joutuu luonnollisesti toimimaan ulkomailta käsin. Samanaikaisesti Valko-Venäjä tukee Venäjän raakalaismaista hyökkäystä Ukrainaa vastaan. Nämäkö ovat kiihdyttäneet suomalaisen vasemmiston, nuoret ja vanhemmatkin, hurjaan aktiivisuuteen solidaarisuudesta valkovenäläisille, solidaarisuudesta ukrainalaisille? Ei, vaan Gaasassa on meneillään sota, joka se on saanut vasemmistolaiset innostumaan ennen näkemättömään aktiivisuuteen. Mikäs siinä? Mutta valheita tähän liittyen on ilmassa niin paljon, että tässä Venteevessä ajattelin puhua lähinnä Gaasan kriisistä ja sen juurisyistä. Vuonna 1947 YK, jonka roolia nyt korostetaan, päätti, että vanha Englannille kuuluva Palestiinan alue jaetaan kahtia, syntyy juutalaisvaltio ja syntyy arabivaltio. Juutalaisvaltio tietysti sinne, missä asui lähinnä juutalaisia, ja arabivaltio vastaavasti niille alueille, missä asui lähinnä arabeja. Juutalaiset hyväksyivät tämän jaon. Arabit eivät hyväksyneet tätä kahden valtion mallia. Keväällä, kun englantilaiset lähtivät, juutalaiset julistivat Israelin valtion perustetuksi. Saman tien arabimaat, ympärillä Egypti, Jordania, Syyria ja takana tukena Irak ja muut, samana päivänä arabimaat, arabit, jotka eivät hyväksyneet Palestiinan jakoa, hyökkäsivät juuri syntynyttä Israelin valtiota vastaan. Sen jälkeen, taistelun jälkeen, syntyi aselepo, ei rauha, mutta aselepo, joka noudatteli aika lailla näitä YK:n jakosuunnitelmia. Vuonna 1967, eli 20 vuoden kuluttua, arabimaat Egyptin presidentti Nasserin johdolla ajoivat YK:n rauhanturvaajat pois aselepolinjoilta ja ilmoittivat Egypti, Syyria, Jordania, että nyt on aika päästä eroon israelaisvaltiosta ja ajaa juutalaiset mereen, niin kuin propagandassa sanottiin. Aikoivat hyökätä Israelin kimppuun. Israel iski ensin, syntyi 6 päivän sota. Ja sen seurauksena syntyi maantieteellisesti suunnilleen ne olosuhteet, missä nyt ollaan. Toki Israel palautti Egyptille Siinain osana rauhan sopimusta, jonka se teki Egyptin kanssa, mutta Gaasan alue siinä vaiheessa jäi Israelille. Länsiranta jäi myös Israelin miehittämäksi ja valitettavasti se tilanne on siellä jatkunut entisellään tältä osin, eikä Israelin uudet siirtokunnat sinne tietystikään ole tilannetta helpottaneet ja ratkaisua helpottaneet. Gaasasta Israel myöhemmin vetäytyi. Kävi niin, että tämä länsiranta on maltillisempien palestiinalaisten vallassa, Gaasa Hamasin vallassa. Sen jälkeenkin on käyty sotia, muun muassa Jom Kippur-sota ja Libanonin sotia, mutta se murhenäytelmä, se katastrofi, ne pommitukset, ne kuolemat, joita me nyt nähdään koko ajan Gaasan alueella, josta Israel siis vetäytyi muutama vuosi sitten, se on välitön seuraus siitä, että Hamas teki lokakuun 7. rajun ja väkivaltaisen murhaavan terrori-iskun israelaisia vastaan. Tätä nämä Palestiinan puolesta mieltään osoittavat eivät suostu myöntämään. Se, mitä nyt nähdään, Israelin pommitukset, kuolemat, ovat välitön seuraus siitä, mitä Hamas teki. Israel joutui terrorihyökkäyksen kohteeksi, niin kuin amerikkalaiset New Yorkin kaksoistornien iskussa. Israel puolustautui ja
Hamas tiesi, että onnistuneen terroriteon seurauksena on Israelin vastatoimet, liioitellutkin vastatoimet. Mutta tämä sopi hyvin kyyniselle Hamasille, joka ei pyri rauhaan Israelin kanssa, vaan pyrkii Israelin tuhoamiseen. Niissä meileissä, joita mä saan, ja näissä mielenosoittajien julisteissa, mitä me näemme, ja kaikkien maailman tempauksissa, ei tuomita tai pidetä esillä Hamasin terroriskua, joka on syy siihen, mitä me nyt näemme. Joka päivä näemme. Siis Hamas on ensisijaisessa vastuussa tästä väkivallasta, näistä kuolemista, tästä pommituksesta. Ei, vaan nyt käydään Israelin kimppuun, huudetaan esimerkiksi vapaus Palestiinalle. Mitä se tarkoittaa? Mitä ne juutalaisille tehdään? Lähetetäänkö heidät Eurooppaan, ajetaan Välimereen? Mitä tehdään, kun nämä huutavat vapaus Palestiinalle ja sieltä Jordanjoelta merelle? Mitä näille juutalaisille tehdään? Minä en ole siihen saanut vieläkään vastausta. Mutta murhenäytelmä jatkuu, ja se on Hamasin aiheuttamaa. Tämä on faktaa. Tässä tilanteessa Suomi ajaa sitä, ja se on ihan oikein, että Gaasaan on saatava humanitaarisia tulitaukoja, että humanitaarisen avun on päästävä tehokkaammin ja tehokkaasti perille. Tämä on oikeaa politiikkaa, tämä on Suomen linja. Samanaikaisesti pahan akseli, Venäjä, Iran, no on siellä Pohjois-Koreat ja muut, tekee kaikkensa sodan eskaloimiseksi ja Iranin huthikapinalliset Jemenistä ampuvat kauppalaivoja ja siitä on jo nyt perjantai-iltana nähty väkivalta seuraukset amerikkalaisten ja englantilaisten joutuessa vastaamaan tähän. Mitä sitten tekee Venäjän ystävät muut? Etelä-Afrikka. Se on päättänyt, että nyt viedään kansainväliseen oikeuteen Israel kansanmurhasta syytettynä. Siis mikä maa? Etelä-Afrikka. Etelä-Afrikka, joka veljeilee Venäjän kanssa ja joka ei ole tuominnut Venäjän raakalaismaista rikollista hyökkäystä Ukrainan kansaa ja rauhaa vastaan. Eikä ole tuominnut Venäjän sotarikoksia. Ei. Tämä maa vaatii Israelin vastuuseen. On paljon porvarillisesti ajattelevia taiteilijoita, mutta jotenkin näyttää siltä, että jotta sä olisit kuvataiteilija, muusikko, niin on kaksi edellytystä. Sun pitää olla taustaltas vasemmistolainen ajattelultas ja sun pitää olla poliittisesti lukutaidoton ja ymmärtämätön. Miten muuten voisi selittää sitä, että sadat taiteilijat ovat nyt innostuneet ja totta kai kuuluu se, että juostaa valtavirran mukana, mä tiedän omasta nuoruudestani aika paljon tästä, niin juostaa valtavirran mukana ja nyt sitten kampanjoidaan, lähetetään meille ja kampanjoidaan palestiinalaisten puolesta, Palestiina vapaaksi, en tiedä vieläkään mitä se tarkoittaa, ja Israelia vastaan. Sitten nämä vertaa Venäjä. Ajatelkaa, tuolla Yleisradiolla oli 3 kulttuuri-ihmistä torstai-aamun jälkinäytöksessä, niin siellä ne nyökytteli, kuten sanoi toinen toiselle, että joo, Israel tekee pahaa, ei se kuulu Euroviisuun. Kattokaa, Venäjäkin suljettiin. Hetkinen, Israel on lähinnä ainoa demokratia. Siellä on vapaat vaalit, siellä on oikeusvaltio, jota Netanyahu hörhöinen yrittää valitettavasti horjuttaa. Siellä on sananvapaus, siellä on mielenosoituksia koko ajan, siellä on demokratia. Niin nämä vertaa Venäjään, kauhistuttavaa diktatuuria, jos poliittiset vastustajat ajetaan maanpakoon, tapetaan jopa ulkomailla olevia. Niin nämä vertaa Venäjään, siellä nyökytellään Yleisradio aamutelkkarissa, että joo. Sitten siellä yksi näistä 3 kulttuurimista kysyy, että miksi Israel on aikaisemmin saanut osallistua Euroviisuun? Täh, miksi ei olisi saanut? Siis aivan järkyttävän, ymmärtämätöntä, tietämätöntä tyhmyyttä suoraan sanoen. No sitten tämä ulkoministeriön kirje. Olen sitä mieltä, että on täysin lainmukaista ja sananvapauden mukaista, että ulkoministeriön virkamiehet kirjelmöi ministerille, että me ei hyväksytä tätä Suomen lähitapolitiikkaa. Mutta mennään nyt julkisilla kirjeillä, siis jokainenhan tiesi, että se vuotaa, jos on 80 allekirjoittajaa, eikä tyydytä sisäiseen keskusteluun, niin tämä ei millään tavoin kuulu suomalaiseen perinteeseen, eikä se ole järkevää ja tarkoituksenmukaista. Suomen vahvuus on se, että meillä ei virkamiehet vaihdu hallitusten mukana toisin kuin esimerkiksi Jenkeissä ylimmät virkamiehet, vaan meillä on lojaali, ja mä arvostan tosi paljon suomalaista virkamieskuntaa, joka lojaalisti palvelee sitä hallitusta, joka kulloinkin on vallassa. Halutaanko tätä muuttaa? Nyt sitten vasemmistolaiset kehuvat, että onpa rohkeita hyvää hommaa noilta, että menivät kirjelmöimään. Hyvä juttu. Ha!
Atte Kalevan kanssa naureskeltiin, että mitä jos viime hallituksen aikana vaikka TEMin virkamiehet olisi kirjelmöinyt vaikka ministeri Haataiselle, että hei, tehkää nyt jotain työttömyyden nujertamiseksi, porrastakaa työttömyysturva, edistäkää työllisyyttä, paikallista sopimista, olemme tyytymättömiä Marinin hallituksen politiikkaan tältä osin. Niin olisiko nämä samat vasemmistopiirit juhlineet tuolla somessa, että onpa hyvä, että TEMissä on tällaisia rohkeita ja hyviä virkamiehiä. No ei varmaan olisi. Ehkä kaiken kaikkiaan nyt tästä vasemmiston kaasa-aktiivisuudesta pitää olla sillä tavoin ymmärtäväinen, solidaarinen, vähän heitä sääliäkin, että jos katsotaan, mitä Suomessa on tapahtunut. Vaalitulos oli väärä, Orpo muodosti hallituksen, Stubbista tulee todennäköisesti presidentti. On liitytty NATOon, USA on meidän läheinen liittolainen. Samanaikaisesti itäraja suljetaan, turvapaikan hakua, jota nämä proffat sanovat, ei saa estää, niin se on käytännössä estetty ja muuta. Niin kyllähän tätä vasemmistoa vähän säälittää ja näitä vasemmistonuoria ja muita pitää vähän ymmärtää. Eli tämä selittää, että kun kaikki on mennyt päin helvettiä ja on turhauduttu, niin onneksi on yksi kriisi tämä Gazan sota, jossa voidaan tätä aktivismia harrastaa. Mutta tämän BenTVn tarkoitus oli sanoa, että älkää nyt kuitenkaan niitä valheita niin hirveästi tässä yhteydessä levittäkö. Yrittäkää pysyä totuudessa. Loogisuudesta ja johdonmukaisuudesta ei tietystikään voi vaatia. Se olisi jo vähän liikaa. Moi.